Moi! No moi! Miten meni koulupäivä? Ihan jees. Ai ihan jees! Sä kannattelet itseäsi tällä hetkellä yksin. Sua kiusataan somekommentein ja sulla on tosi raskas olla. Niin kuin mä sanoin, niin ihan jees. Tarviiko apua jossain? En mä tarvii. En mä tarvii. Sä oot yksin ja sä pysyt yksin, jos sä pidät sen sun vaikean olon sun sisällä. Mä oon kunnossa. Jos sua pelottaa kertoa, koska sä oot epävarma, muista, että sulla on turvis, missä sä voit purkaa sun oloa täysin anonyymi. Hyvä ja sieltä. Sinne kirja. Hyvä. Muista, sä et oo yksin. Moi. Moi, miten meni koulupäivä? Äiti, mua kiusataan somessa. Mulla on haasteita jaksamisessa. Tuu tänne. Mä autan sua. Sä et oo yksin. Turvis. Apuna askelia keventämässä. Savon ammatti.